Huomenta kaikille. Nyt lähtee taukojumppaan. Kun te tuutte töihin, niin teillä on yleensä tällaista ja hemmetin painavat laukut mukana. Joten jätetään ne sivuun ihan ensimmäisenä. Ja kun te tuutte töihin, niin teillä on varmaan aika semmonen aamujumi vielä päällä. Ja te olette vähän, että ei tästä tule mitään, että nyt on paikat kipeänä. Niin avatkaa tätä rankaa, että kun otatte takin pois, niin pistätte semmoista niin kuin, vähän niin kuin kissakyyryyn ja sit avaatte oikein isosti. Ja toistatte sitä monta kertaa. Tällä tavalla. Oi vitsi, ja kiinni ja auki ja kiinni. Se avaa nimittäin tän rangan ja sulla alkaa veri kiertämään paljon paremmin, koska yleensä kun töihin tullaan ja töissä ollaan, niin automaattisesti ihmiset menee vähän tämmöiseen kyyryyn. Ja sit mietitään, että kun niskat on kipeänä, niin se tulee avata se ranka ja kaikki niin saa kunnolla sitä verta kiertämään. Ja sit totta kai töissä yleensä niskat on myös hirveän kipeät. Niin se tulee tehdä sillä tavalla, että otatte toista kädestä kiinni, sitä vastakkaista kädestä kiinni näin täällä takana ja venytätte ja sieltä vedätte sitä toista kättä sillä tavalla, että se oikein tuntuu täällä alueella. Näin. Ja sitten kevyesti pyörätytte ympäri ja vaihatte sitä kättä näin. Ja vedätte tuolta. Ja tätä voi tehdä muutaman toista ja pitää semmoisen puoli minuuttia suuntaansa. Ja jos oikeasti tuntuu, että täältäkin on kipeänä, niin voi hellästi painaa tästä näin alas. Mutta tärkeintä on avata rankaa ja saada se oma itsensä avoimeksi ja auki, niin työpäiväkin sujuu paremmin ja työkaverit tykkää. Ei muuta kuin hyvää työpäivää.